aamu lähti hienosti käyntiin, kävin ajaan pikkusen sairasta laitetta. Se on tommonen vähän rakenneltu Inva-mopo, missä on 120 mankin kone. On oikein vaihdekepillä ja pakilla ja vaikka millä. Käydään ottaa pätkä siitä vielä. Justiin otin tällaisen oikein taiteellisen videon päälle. Aina parempi. No vittu sen ei vippaa. Joo, ja sit jatkuu ihan smoothisti tästä. Nyt kierretään tää alue ympäri. Se kello meillä on jostain joku takaa. Oh!
ja mopo, kun huomasit, että kuvaa katselet. Tulee edes yks ajokasta musta tähän. Tän vuoden saksavideoon. Thank you.
No varmaan. Mitäs sulla noin kävi? No siinä kävi niin. Heitin siinä ensin vähän kulmaa ja heitin limalle. Ja sit siinä oli yksi kaveri vieressä, se näytti niinku, että kova kova. No piti vetää uudestaan sitten ja sit se lähti poppimaan. No, joo. Se vaan meni ympäri, ei siinä auttanut. Eli show piikki. Se ei mennyt niin pahasti ruvelle selkä. Joo. Se oli vielä kolmas vaihtelua, se oli ihan rehellinen ympäri.